Kasper Korelin lähtee sieltä Jimi Suomela vierellään eturivistä. Kasper Korelin joutuu tuon paalupaikan muodollisuudet hoitamaan. Sen hän tekee mielellään, koska saa ensimmäisenä lähteä. Jimi Suomela siinä kakkospaikalla tiukassa paikassa. Samalla kun siellä vihreä lippu antaa luvan lähteä radalle. Hienoa kuvaa saadaan dronella. Pääsette ikään kuin mukaan tuohon autoon, että miltä se näyttää. Tältä se näyttää, kun lähdetään sinne radalle. Hienoa kuvaa. Kyllä. Katsotaan, päästäänkö koko kierros. Siitä tullaan tuohon kolmosmutkaan. Nuo kaksi ensimmäistä on ne pahimmat olla kakkospaikalla. Ja sitten tässä alkaa vähän helpottamaan tässä. Mennään seuraavaksi tuohon nelospisteelle. Tullaan tuohon nelosratatuomaripisteelle ja sitten käännytään tonne. Lähdetään kohti tuonne pieni suora tähän väliin. Pieni lepohetki ennen kuin tullaan tuonne vitosratatuomaripisteelle oikealle kääntyvää mutkaa. Siinä näin ei noit ronet niin kovaa mene, että ne vauhdissa pysyisi. Ei niitä siihen ole suunniteltu. Sitten mennään tuohon kutospisteellä. Niin kuin näette, niin sieltä on käännytty jo tuonne ratatuomari tai tuonne varikkoa kohti ja sitten sieltä tullaankin jo muutamat sujuvat mutkat ja sitten tullaan tuosta pääsuoraa yli. Hieno homma ja siellä näytetään yhden kierroksen merkkiä. Tuossa näette tuota letkaa, miten mennään noista. Tuota rataa, hienon näköistä kuvaa. Saatte vähän käsityksen, että minkälainen se on. Se ensimmäinen mutka varsinkin, kun siihen mennään, se on aika kova. Tiukka juttu ja nyt otetaan letka kasaan. Näette tuolla vielä vähän. Liikutellaan autoja, saadaan sinne rengat lämpenemään ja sitten asettaudutaan vierekkäin. Tuolla pystyy vielä hakemaan sitä paikkaa. Kohta sinne tullaan tuonne seiskapisteelle, missä näkyy rataan maalattu poikittain punainen viiva. Siinä ei vielä, vaan siinä kohtaa. Tämän jälkeen sitä omaa paikkaa ei saa enää hakea. Ja jos on jostain syynä jäänyt tuonne, niin sitten joutuu jäämään sinne hännille. Tämä on nyt se järjestys, missä mennään. Näyttää todella hienolta. On niin kuin pikkuautot tuolla tällä hetkellä, kun tästä perspektiivistä katsotaan. Ja nyt tullaan tuonne pääsuoralle. Saadaan ihan erilainen kuva, miten Kasper Korelin ottaa. Olipa hyvännäköistä, kiitos siitä Raulille tuosta kuvasta. Ja sitten mennään ensimmäiseen mutkaan. Ja nyt kakkospaikan taika ei pettänyt tai ei toiminut. Sen kakkospaikan sai pidettyä. Ei saanut, vaan Miko Mannila tietenkin Jimi Suomella ohi tuli sieltä. Senhän me nyt nähdään heti. Punaiset kypärät siinä kärjessä. Kakkospaikka ei ole missään tapauksessa helppo. Nyt katsotaan, miten Kasper Korelin pääsee karkeen. Kärjessä karkuun pääseekö vai eikö pääse? Onko Miko Mannilasta haastajaksi? Korelin, Mannila, Taipale, Saarinen, Hakala, Hartanen, Kolari, Suomela, Tuisko, Pentti, Pauna, Alanko, Savolainen, Mäkiuuro, Haaranen siinä tuota järjestystä. Katsotaan Korelin kärjessä. On saanut peräänsä Mikko Mannilan. Siinä nyt tuo neljän kärki vähän erottuu jokainen omaksi edukseen siinä. Ei aivan lähellä toista ajeta, mutta sitten siinä takana. Sieltä tulee huimaa letkaa, siellä myöskin tulee huima ohitus.
Koitan katsoa, että kuka siellä tuolla peräjoukossa raivaa tilaa itselleen. Kynsi hampaa hakee uutta parempaa sijoitusta. Kärkikolmikko tulee täältä todella nätisti. Koreliin, Mannila, Taipale. Koreliin samalla nopein kierrosaika. Hän ei halua, että hänet ajetaan kiinni ja ohitetaan. Kolmen kärki menee siinä. Neljäntenäkin aika rauhassa. Saa siellä Hakala ajella. Sitten viides, kuudes ja seitsemäs paikka. Varsinkin tuo kuudes paikka, niin se menee jakoon juuri. No ei nyt. Näytti siltä hetken aikaa, että menee. Suomela, Hartonen akselilla. Tällä hetkellä käydään kovaa vääntöä. Tuosta kuudennesta paikasta. Jälleen Koreliin ajaa nopeimman kierrosajan. Niin kuin näette siellä juuri nyt tuo kuudes paikka. Kaksikko, joka siitä kamppailee. Hartonen Suomela. Näyttää siltä, että Kasper Koreliinilla ei tänään tule tästä toisesta alkuerästä juuri mitään haasteita. Hän ajaa kärjessä rauhassa. Miko Mannila toisena. Joel Taipale kolmantena. Näyttää siltä, että Joel Taipaleella semmoinen pieni mahdollisuus olisi ajaa tuo Miko Mannila kiinni. En tiedä. Sitten mennään siinä takana. Hakala, Saarinen, Hartonen, Suomella, Pauna, Tuisku, Kolari, kymmenen kärki. Sitten siitä alaspäin Savolainen, Mäki, Uuro, Alanko, Pentti, Nurmi, Kari, Haaranen, Kananen. Hyökki, Kuuse, Bruman, Malmstedt, Pihla ja Hellen. Ingo, Mustonen, Hannonen, Mäkipää, Malmstedt, Jääskeläinen. Siellä täytyy nostaa esille tällä hetkellä tuo Hellen siellä 24, hän ajaa. Elämänsä ensimmäistä karting viikonloppua, elämänsä toista kilpailupäivää. Sisältä siirtynyt tänne ulos, hän lupasi tulla tuohon, jos pystyy, niin tämän alkuerän jälkeen vielä käymään täällä tornissakin juttelemassa. Kiinnostaa kuulla, että miten, minkälainen hyppy se on tuolta sisäkarting-maailmasta tulla tänne ulkokartingiin. Onko kaverit olleet kivoja radan ulkopuolella ja vähemmän kivoja radalla? Koreliin, Mannila, Taipale siinä kolmen kärki hallitsee kyllä tällä hetkellä aivan hienosti tuota omaa sijoitustaan. Nyt käydään muuten neljännestä paikasta kova kamppailu. Sieltä tulee neljännestä paikasta, niin Saarinen Hakalan ohi. Se menee uuteen uskoon, uuteen järjestykseen tuo lista tuo neljännen ja viidennen paikan osalta. Ainakin hetkellisesti katsotaan, onko se pysyvä olotila. Kyllä se on. Koreliin, Mannila, Taipale, Saarinen, Hakala, Hartonen, Suomella, Pauda, Tuisku, Kolari, kymmenen kärki. Jälleen lähdetään uudelle kierrokselle. Kasper Koreliin.
Mika Mannila, Joel Taipale, Jesse Saarinen, Santeri Hakala, Jesse Hartonen, Jimi Suomela. Veeti Savolainen tällä hetkellä 11, niin on siinä aika pitkän letkan takana. Uuno Kolarin takana välittämässä läheisyydessä. Ja tuossa on semmoinen nippu hänellä edellä. Ja sieltä on mahdollisuus vielä tulla parantamaan. Päästä 10 porukkaa Veetin. Siinä on myöskin Uuno Kolari edessä. 10 tällä hetkellä aika kovassa paikassa. Välittämässä läheisyydessä sekä edessä että takana autoja. Nyt on Kolari niin lähellä, että lähteekö Uuno Kolari 10, niin hakemaan ohitusta. Sieltä tultiin välillä ulos, välillä sisälle. Ja nyt onko tuo semmoinen shakkiliike, että ensiksi ulos ja sitten sisälle. Katsotaan, miten tässä tullaan. Mitä tapahtui Mikko Mannilalle? Mihin on Mikko Mannila hävinnyt? Mikko Mannila putoo nimittäin tuolla. Listoilla alaspäin. Jossain vaiheessa Mikko Mannila keskeytti jonnekin tai ajoi varikolle. En kyllä näe Mikko Mannilan autoa täällä missään. Enkä näe varikolle, että olisikohan sinne tullut. Jotain siellä tapahtui. Tuolla heiluu keltaiset liput. Mutta se ei ole Mikko Mannila, joka sinne on jäänyt. Se on joku aivan muu tuolla. Kutos ratatuomaripisteellä. Täällä Joonatan Helteestä, tai Hellen, niin hänestä vielä sen verran tietoa, että tosissaan eka viikonloppu Iamessa ja eka viikonloppu ulkona ylipäätänsäkin. Ja isäpoika pari, parhaimmillaan harrastus, isä ruuvaa ja autoa taivasalla ja Kasper on isän nimi.